on joku. Uno! Nouse ylös keittiöstä, kuuluu kolinaa, siellä on varmasti varkaita. Uno! Mua pelottaa! Uno! Missä sä olet? Apua! Apua! Varkaita, apua! Missä? Keittiössä, sieltä kuuluu kolinaa. Apua! Varkaita! Uno! Apua! Kaikki auttamaan! Meillä on varkaita vaimo! Tee jotain! Aijekirves! Huuto ympärille! Miksei kukaan tee mitään? Turhapuroilla on murtautettu! Hiljaa, Uno! Nyt kaikki heti tänne! Meillä on muuta varas! Apua! Olen nyt hiljaa! Mistä minä tiesin, että sä olet sinä? Mikä? Se varas! Rauhoitu! Sinä olet vaan pelostanut ihan sekasi. Mutta kuinka? Kato, ei minä ole varas. Minä olen miehes Uno, mutta älä pelkää. Uno taistelee puolestasi. Apua! Apua! Vaimo on hulluuden partaalla pelostaa! Miksei kukaan tee mitään? Paeta nyt käsittää! Minä luulin, että sinä oot varas, kun keittiöstä kuuluu kolinaa. Vai niin? Ai jaha! Et mä oon heti varas, kun mä menen vähän käymäänkin keittiössä, vai? No etkä ole, mutta koeta nyt käsittää. Sä et oo ikinä herännyt ennen minua. Enhän mä voinut kuvitellakaan, että sinä oot ylhäällä ja keittiössä. Mä luulin varkaaksi sitä kolinaa. No niin. Siin on taas kiitos. Minä menen poimimaan sinulle hurmaavia kukkia, keittämään sinulle kahvia ja laittamaan sinulle herkullisia voileipiä vain sinulle kaivattuni, mut kaapit on lukossa. No, minä lämmitän kuitenkin sinulle eilistä kahvia ja päätän sen tuoda sinulle sänkyyn, sillä et kai satu unohtamaan, että tänään on 1-vuotishääpäivä. En.